askeleita. Kun miettii miten hyviä asiat tuli eilen, mä katselen teitä tuota korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Hola, meikäläisen nimi on Juntaloks ja tervetuloa uuden videon pari video aiheena on, että miksi lopetin TikTokin. No, syy on se, että mun meni motivaatio kokonaan plus kiusaamisen takia. Mä menin TikTokin ja kolmas syy on se, että mä haluan olla tubettaja enkä TikTokkaaja. Et, joo. Ajattelin vaan, kun niitä on paljon kiusaamista siellä TikTokissa, niin nyt luopua TikTok-videoista ja siirtyy kokonaan tube-puolelle. Ja joo. Kyllä. Joo, mä haluan olla tubettaja ja niin. Mulla ei ole koskaan mennyt tubesta moti, vaikka täällä ei ole niitä vihan kommentoijia ja paljon, mutta ei ole siltikään mennyt moti vaan jonkun TikTokissa. Et joo, syy on yksinkertainen motivaatio kiusaamisen ja niin. Et näin poispäin. Kiusaamisen takia lähinnä lopetin TikTokin ja niin. Ja syy on se, miksi mä haluan olla tubettaja, niin mä haluan enemmän panostaa enemmän tubeen enemmän kuin TikTokin. Niin, mä haluan panostaa enemmän tähän tube-hommaan kuin TikTokin. Vaikka TikTokissa on enemmän seuraajia kuin YouTubessa, mutta silti. Et joo. Mut joo. Se on sitten varmaan sitten moro. Tikka tikka tilatkaa. Joo, se on moro.